Moikka! Tervetuloa Vuosaaren Cityvarastoon. Varastot sijaitsevat kauppakeskus Kolumbuksen parkkikerroksessa. Täällä varastomme ovat 1-10 neliön kokoisia. Sisäänkäynti varastoon on helppoa. Soitat vain ovessa näkyvään numeroon ja kuultuasi merkkiäänen ovi on auki. Kun sä oot päässyt sisälle varastoon, niin heti pääoven vierestä löydät pohjakartan, jonka avulla voit suunnistaa omaan varastoosi. Tavaroiden siirtämistä varten Cityvarasto tarjoaa ilmaisia kuljetusvälineitä. Saatavilla on muun muassa pumppukärryt, nokkakärryt ja erilaisia vaunuja. Cityvarastoissa on erityisesti kiinnitetty huomiota viihtyisyyteen. Tilat ovat varastointikäyttöön lämpimiä, siistejä ja valoisia. Tavarasi ovat meillä turvassa. Kaikissa Cityvarastoissa on tallentava kameravalvonta, kulunvalvonta ja säännölliset tarkistuskäynnit. Näin helppoa varastointi meillä on. Tervetuloa Vuosaaren Cityvaraston asiakkaaksi!